Tervetuloa tänne puutarhalle. Mä olen Hannu Varpio. Vanhemmat on alan ihmisiä ja vuonna 70 perustettiin Lohjalle puutarha. Ja siellä on viljelty kurkkua alusta asti. Mun veli pitää sitä edelleen. Täällä on Orimattilassa viljelty vuodesta 87. Ja mä oon ollut täällä alusta asti sitten yrittäjänä. Kurkku on ollut semmoinen kasvi, mikä on ollut koko ajan. Ja nyt on sitten tomaattia, oikeastaan puolet pinta-alasta. No meillä on joka päivä sadonkorjuu. Me myydään nämä tuotteet silleen tavallaan vakioasiakkaille joka päivä uudestaan. Käydään läpi ne tarpeet ja toimitetaan. Ja mun työpäivä nyt on tällaista apumiehen hommaa, häärää täällä kaikissa hommissa. Mutta enimmäkseen se on tuolla pakkaamossa ja valvon noita säätölaitteita ynnä muuta sellaista. Meitä on hiukan toista kymmentä pakkaus- ja hoitotöissä ja sadonkorjuutöissä. Keskitalvella on tyhjää. Pikkunen tauko, puhdistustauko ja joskus vähän pitempikin riippuen markkinatilanteesta ja sähköhinnasta ja näistä. Niin kyllä ne haasteet on nyt tänä päivänä sitten näissä kustannuksissa, että hinnat ei pääse nousemaan ja kustannukset on noussut ihan huimasti. Mutta tuoreus on siinä tärkeä ja meidän ajatus on se, että me toimitetaan kauppoihin useita kertoja viikossa tavaraa ja kauppa hoitaa oman työsarkansa niin, että se kiertää sieltä ulos, niin kuluttajan ei sitten tarvitse arvailla, vaan se saisi sieltä aina hyvää eikä pettyisi ikinä. Se on se, mihin me nyt pannaan aika paljon panoksia, keskitytään sellaiseen laatutyöhön. Mä syön tomaattia, sehän on hirmu yksinkertaista, miten mä syön tomaattia. Mä tykkään kyllä siitä tomaattisipulisalaatista, joo. Ja sit jos nyt on pakko lenkkimakkaraa syödä, niin se on ehdottomasti tomaatin kanssa. Se on hyvä.